Vuoden kovin alennuskampanja kausi on nyt täällä, eli siis Black Friday, Black Week, Black After Week, mitä nyt näitä oikein on. Ja mä haluaisin tällä videolla nyt käydä läpi, että miten sä voit löytää just sulle parhaat Black Friday-tarjoukset. Tää eroaa muista tämmöisistä niin Black Friday-tarjousvideoista sillä tavalla, että mä en käsittele tässä nyt mitään yksittäisiä tarjouksia, paitsi ehkä muutamaa, mitkä mä haluan tuoda esiin tässä videossa. Mutta tässä videossa mä haluan herättää teidän ajatuksia siitä, että miten sä voit löytää just itelles parhaita tarjouksia. Koska Black Friday on rakennettu sillä tavalla, että kaupat sais myytyä mahdollisimman paljon tavaraa. Ja sen ne tekee sillä, että ne tuo hyvin tarjouksia mutta sitten ne tuo myös niitä hyviä tarjouksia, eli siis semmoisia tarjouksia, mitkä ei oikeasti ole tarjouksia. Mutta tähän alkuun tuodaan heti tarjous, mikä ei maksa sulle yhtään mitään. Eli siis mä teen yhteistyötä Nextorin kanssa, ja tosiaan mä pääsen tarjoamaan mun seuraajille 45 päivän ilmaisen kokeilujakson, joko klikkaamalla linkkiä tuolta alhaalta, tai käyttämällä koodia mihin sitä, kun rekisteröidyt, niin sä saat 45 päivän ilmaisen kokeilujakson, ja tää on voimassa uusille käyttäjille. Mutta sit siirrytään itse aiheeseen. Eli Ensinnäkin vähän siitä, että miten sä vältät sen, että sä ostat turhaa krääsää. Kaikki alennuskampanjat, tarjouskampanjat, kaikki mahdolliset on luotu sitä varten, että kaupat saisi myytyä mahdollisimman paljon tavaraa. Ja ensimmäinen asia, mikä kannattaa pitää mielessä, kun tämmöiset tarjouskampanjat tulee, niin on se, että mieti etukäteen, mitä sä oikeasti tarvitset. Eli älä mene Black Fridayna. Mihinkään kauppaan silleen, että no entä jos, jos sieltä tulee joku hyvä tarjous ja sit päädy ostamaan sieltä vain jotain, mitä ne tyrkyttää sulle, vaan oikeasti etukäteen mieti, mitä sä tarvitset, jos on joku tietty vaikka joku tietokone tai kuulokkeet tai, tai mitä ikinä sä tarvitkaan, mieti oikeasti ne tietyt asiat, mitkä sä tarvitset, ja sitten selaa netistä, että löytyykö näitä tuotteita tarjouksessa. Ja tässä netissä on esimerkiksi hyvänä apuna hintaopas. Hintaopas on siitä erittäin hyvä sivusto, että he näyttää, no ensinnäkin kaikki niin kuin, hinnat eri sivustolta kerää tänne samalle sivulle, eli sä voit hakea sieltä sitä tiettyä tuotetta, minkä sä haluat, niin se näyttää eri sivustojen eri hinnat. Mutta sen lisäksi ne näyttää myös sen hinnan historian. Eli siis koska varsinkin tämmöisissä jättimäisissä tarjouskampanjoissa, niin usein käy silleen, että ne kaupat laittaa niin NS-tarjoukseen jotain juttuja, ja sitten kun katsotaan vaikka kuukaus, taaksepäin, niin se sama tuote on ollut samaan hintaan myynnissä silloin. Tai sitten siellä on esimerkiksi sitä, että kaikki muutkin kaupat myy sitä samaa hintaa, ja sitten joku kauppa on vaan laittanut siihen, että joo, tämä alennus siitä alkuperäisestä hinnasta, minkä tämä maksoi vuosi sitten. Ja tähän kohtaan tämä hintaopas on erittäin hyvä. Se näyttää tuon hintahistoriaan. Sieltä näkee tarkalleen, että miten se hinta on liikkunut aiemmin. Se näkee, että onko se joskus aiemmin ollut halvempi, millainen hinta siinä on ollut aiemmin, ja miten se hinta on muuttunut eri kaupoissa. Tämä on varsinkin siinä kohtaa just hyvä, että sit kun sulla on jotain tiettyjä tuotteita, mitä sä tarvit, sä voit mennä vaan tonne sivulle, tai ihan mihin tahansa muullekin sivulle, ei tää ei ole mikään maksettu mainos. Näitä vertailusivustoja on monia erilaisia, niissä on monissa tää hintahistoria myös. Laitat sinne vaan sen tuotteen, ja sit voit katsoa sitä hintahistoriaa, voit katsoa eri sivustoja, mistä sitä voi ostaa, ja... Tälleen sä voit löytää sen hyvän tarjouksen just siitä tuotteesta, minkä sä tarvit. Ja tässä on just hyvänä isona pointtina se, että se tuote, minkä tarjousta että etsit, niin sen täytyy olla sellainen, mitä sä oikeasti tarvit. Koska siinä kohtaa, jos sä meet sinne kauppaan ja ostat jonkun tuotteen, minkä ne, mitä ne tyrkyttää sulle, että hei, tää on hyvä tarjous, ja sä meet siihen, että sä ostat sen itsellesi, ja sitten jälkikäteen sä ymmärrät, että no ei, eihän tämä nyt ollutkaan semmonen tuote, mitä mä niin paljon tarvitsen, en oo käyttänyt sitä tota melkein yhtään, ja... sit jos meet esimerkiksi noille vertailusivustoille, niin sä voit huomata, että hei, tänhän on saanut halvemmalla jostain muualta. Eli siis siinä kohtaa sä oot tehnyt just niin kuin nämä kaupat halusun tekevän. Eli oot mennyt kauppaa, ostanut itsellesi jotain turhaa krääsää ja ne on päässyt eroon siitä. Eli ehdottomasti yksi, mieti mitä sä oikeasti tarvitset. Kaksi, vältä niitä kauppoja. Älä mene sinne paikan päälle tutkimaan. Niitä tarjouksia. Jos sun on pakko tutkia niitä tarjouksia, jos sulla on semmoinen olo, että sä haluat katsoa, niin kato internetistä, koska netissä sulla on mahdollisuus ensinnäkin vertailla niin tosi helposti keskenään eri kauppoja. Voit pistää Gigantin ja Powerin ja verkkokaupan ja kaikki mahdolliset ja katsoa ne hinnat erikseen. Voit vertailla niitä speksejä, että onko tämä nyt oikeasti niin hyvä kuin ne väittää. Voit tehdä niinku paljon enemmän kuin sitten taas, jos sä menet sinne kauppaan, niin siellä esimerkiksi voi tulla hyvin joku myyjä sitten siihen vieret että joo, haluatko ostaa tän ja rupeaa tyrkyttää siihen päälle jotain. Ja sit sä jos tutkimaan sitä rauhassa, kun se on jo. No niin, pistetäänkö kaupat siitä sitten? Ja sit kolmantena, mikä kannattaa muistaa nyt, niin on se, että jos sulla ei ole tarvetta millekään, niin älä mene katsomaan niitä tarjouksia. Ne tarjoukset on ainoastaan hyviä silloin, jos sulla on oikeasti tarvetta sille. Jos sä ostat vaan jonkun turhan tuotteen, niin silloin loppupeleissä sä vaan tuhlaat rahaa. Silloin sä et ole saanut hyvää tarjousta, vaan silloin sä oot vaan kuluttanut rahaa johonkin, mitä sä et oikeasti käytä. Ja silloin se ei ole hyvä tarjous. Nämä on oikeasti niinku sellaisia asioita, mitä kannattaa miettiä ennen kuin menee sinne kaupoille. Just sitä, että minkä takia nyt sä yhtäkkiä tarvitset sen, kun se on 50 euroa halvempi kuin se oli viikko sitten. Oisiko sä ostanut sen 50 euroa kalliimmalla? Jos et, niin minkä takia sä ostat sen nyt, kun se on 50 euroa halvempi? Onko se sen takia, että se on 50 euroa halvempi, vai onko se sen takia, että se on niin paljon parempi diili ja sä oikeesti tarvitset sitä? Sitten mä haluaisin tähän loppuun nostaa muutaman kiinnostavan Black Friday-tarjouksen. Esimerkiksi ensimmäisen mä haluaisin tuoda esiin Nordnetin perjantai Black Friday-tarjouksen. Nordnet tarjosi viime vuonna tämmöisen Black Friday-tarjouksen, missä voi käydä USAan markkinalla osakekauppaa täysin ilman kuluja, ja nyt Nordnet on tullut tän takas, eli siellä voi käydä perjantaina, voi ostaa ja myydä täysin ilmatteeksi osakkeita tuolta USA-markkinalta. Perjantaina Jenkkien osakemarkkina on auki vaan puolpäivää. päivää. Muistaakseni se oli 16.30-20.00 Suomen aikaa. Kannattaa tarkistaa tämä. Ja tässäkin kohtaa muistakaa se, että jos teillä ei ole tarvetta ostaa mitään osakkeita, jos jenkkimarkkinalla ei ole mitään kiinnostavaa osaketta, mikä nyt kiinnostaisi, niin ei kannata lähteä ostamaan, vaikka se on nyt ilmasta se ostaminen. Jos sulla ei ole mitään järkevää sijoituskohdetta siellä, niin pistä ne rahat mieluummin sun aiempiin sijoituksiin, mitä sulla on jo sun sijoitussalkussa. Älä lähde turhaa etsimään sieltäkään mitään semmoista niin hyvää diiliä sen takia, että se on nyt ilmasta. Koska myöskin siinä kohtaa, kun sä lähdet myymään, niin siinä kohtaa nuhne taas ottaa niitä kuluja. Käytä tääkin hyödyksi vaan silloin, jos sulla on oikeasti Sille. Sitten toisena tarjouksena mä haluaisin tuoda Consensus Networkin tarjouskampanjan, eli siis tämä Consensus Network tekee kirjoja Bitcoinista. Siellä on jo tosi monta kirjaa suomen kielellä Bitcoiniin liittyen. Consensus Networkilla on nyt tarjous, missä kaikki niiden kirjat on miinus 25 prosenttia ja tämän lisäksi vielä koodilla MSS sä saat siihen päälle lisäksi 10 prosenttia alennusta. Eli jos sulla on tarve, muista tässäkin kohtaa, älä lähde ostamaan vaan sen takia, että ne on tarjouksessa, mutta jos sua kiinnostaa tutkia Bitcoinia lisää, lukee Bitcoinista kirjoista suomen kielellä, niin käy ihmeessä Consensus Network ja muista koodi MSS, niin saat vielä 10 prosenttia alennusta ja mä saan pienen korvauksen siitä ja sillä tavalla sä tuet tätä kanavaa. Mutta tärkeimpänä, muistakaa ostaa vaan sellaista, mitä te oikeasti tarvitsette. Jos te ostatte sitä, niin vertailkaa niitä hintoja ja käyttäkää siihen aikaa, älkää menkö sinne kaupoille vaan etsimään hyviä tarjouksia, koska loppujen lopuksi ne ei ole hyviä tarjouksia, vaan te vaan ostatte jotain turhaa krääsää. Mutta semmonen video tällä kertaa, tosiaan käykää katsomassa descriptionista kaikki linkit, mä tässä aika monta linkkiä taisin sinne jo laittaa, mutta semmonen video tällä kertaa. Pistä kanava tilaukseen tosta alta ja auta mua saavuttamaan 10 000 tilaajaa tämän vuoden aikana. Pistä tykkäsnappi pohjaan tosta alta kans ja me nähdään ensi videossa tyypit.